Homegrown alligator, see you later. Honey, cut the fuck out, bye. Gotta hit the road. The sun ain't changed in the atmosphere. 인사 ihan sama, että otetaan vaan tosta noita. Ei se on ihan sama, koska taksi on tuo kääntynyt. Niin. Eikö siis mennä tohon, se saa heittää ympärille? Vilppu kuskin paikalle. Hello, are you free? I'll be riding shotgun underneath the hot sun. Feeling like someone. Hyvä. Mä sanoin, että se tulee sillä niinku, vaikka ei ollutkaan nälkäinen, että se tulee niinku näin. Mä älysin jotenkin, että toi olisi ihan perinteistä ruokaa. Mitä se meinaa? Niin, en mä tiedä. Kyllä varmaan kaikki täällä on suht perinteistä, mitä ollaan syöty. Ellei nyt johonkin mäkkäriin tai Pizza Hutiin mennä. Niin. Tai KFC. Niin. Varmaan perinteisesti. Eli kimchillä aloitetaan ja kimchillä lopetetaan. Niin. Sellainen kimchi pata olisi kyllä tosi hyvä ja lämmittävä nyt tähän väliin. Vaikka kimchi on kyllä parempaa mun mielestä kylmänä. Kimchi on ihan hyvä. Korkeita taloja taas. Ja niska kipeäksi. Ja kummallisen muotoisin. Se on sitä arkkitehtuuria. Niinkö? Se on sitä. No siitä voi olla montaa mieltä. Insa don. Yeah. Oh. Tosi hyvä. Tähetä. Kom upp som det där. Bye. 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 Tässä tuli kamerat vekee tuossa. Joo, mut nyt taas on meille uusi katu. Ja. No niitä täällä varmaan riittää. Niin. Ei hirveen monta varmaan samaa katuja täällä kävellä. Ai. Ai, kun tuli ihan rakuu sinne. Ihan kun tulis tuttuja vastaan kadulla koko ajan. Terve, mitä moro? Terve. Kato, moro. Terve. Antiikki kujalle oikein. Yhtäkkiä kaupungin vilinästä. Niin, äkkiä muuttuu tämä perinteiseen maalaismaisemaan. Missä teille sisään? Tästäkö? Tässä on ulkona jo menu meille valmiin. Sikdangdo chuchone padeun goyeo. Kecho. A menu만 추천받은 게 아니고. 얼마나 맛있을까? 추천 받았으면. 그러니까요. 그게 바로 약구야, 약구야, 약구야. 와, 진짜 참 좋다. 한옥. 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 아, 완전 한식. 빌프 신났네. 사실 저도 필보한테 한 존씩 너무 전해주고 싶었어요. 이렇게 묻는 거 좋아하는 외국인한테 저는 한 존씩 최고라고 생각해요. 자유이용권이지 약간. 그러네. 다음으로 봐야 질문을 받고 매일매일 백과 그렇다는 질러 내고 다음에 äänestäjät, 내고 그로야라이스 itse on äänestänyt, että mitä meidän pitäisi maistaa ja tehdä ruoan puolesta. En tiedä, täällä on ainakin niin paljon näitä, että joku. Niin onks tää on niinku ilmeisesti, jos mä otan yks serving, niin se on niinku koko porukalla. Yangbang Yonsik. Tuolla on ostereita, sit on sitä munakasta ja jotain hyvännäköisiä kaloja ja kasan
Kasi osaa koko ajan. Kasi saa kyllä hervattomasti ruokaa. Mm. Surasan. Jos otetaan yksi semmonen ja sit yksi tommonen vitonen vielä. Häh? Mitä? Oot sä tosissa? Se vaan ruokaa. Double. Lähetäänkö sillä vaan kattelemaan? Surasangella. Mm. Tässä nyt kun eka ateria täällä ja sitten kun viime kerralla mulle maistui tää ruoka niin kovaa, mutta olen tehnyt viimeisen vuoden aikana aika paljon muutoksia tuohon ruokavalion suhteen. Mä oon kieltämättä aika huolestunut, että mihin mä pystyn tällä kertaa. Sääntö numero yksi. Älä myönnä heikkoutta. No se on myönnetty jo. Joo, kyllä mä jonkin verran about 7 kiloa on saanut pois, mikä tavallaan on mun terveyden kannalta hyvä asia, mutta mua vähän niin kuin huolestuttaa, että pettyykö ihmiset muuhun, jos mä pystyn siihen samaan, mistä mut tavallaan opittiin tuntemaan. No otetaan. I'm down. Sä sit syöt kans. I'm down. Oi, se on tietenkin kensakkoriin, jos sopakin näin kuvasti. Se on näin kuvatteen. Tää niinku settaa koko tämän matkan, että miten mä tästä selviän. Joo, okei. Okay. Niin tietenkin pääsee maistelemaan paljon kaikenlaista, mutta... Tässä yksin siihen rapu. Jogi. So, two of these. Two. Two surasan. Se, da hai shi. Kichi. Han jung shi wo chi. Han bun an den. Ah, ja ja ja. Okay, okay. Ja jinna ma. Ja ja. So great. Ja ja. And makgeolli. Makgeolli. Ah, makgeolli makgeolli. Makgeolli. 아, 숨벅해. 많이 숨기려는 거야. 감사드리겠습니다. 이제 어디서 다봤대? 에이, 저는 그 세트니스다. 에이, 보사 유해라. 네. 마, 와, 룰레, 제, 알고. 오늘 제, 안 알고 바로 때래, 메이다, 그 뭐, 됐니, 제. 메이다, 보토, 메이다, 보토, 패트리. 세, 여, 테스트, 메이다, 뭐, 어떻게 모두 보는 믹스, 메이다, 저, 각 세트야. 소이트스, 파이갈레. 소이트스, 세트, 수염. 아, 요거 니 딸거 둘라. 진짜 둘라 할게. 시작됐네, 신기한 광경을 보게 될 텐데. 그렇죠. 차르르르르르르. 잡자. 잠시 유플라루아가. 오케이. 오, 잡채가 잔치 음식인 것도 알고 있어. 오, 무슨 맛이지? 이거기. 나저기요. Very pretty. 예술이에요. 한식은 예술이에요. 예술이야. 와. 알록달록하고. 와, 좋다. 다 나온. 어다 역시 역할. 오히려 비슷한 것 같다. 그다음 페루나. 오히려 비슷한 것 같다. 아, 자기 자신과 싸우고 있네요. 지금 자기 자신과 싸우고 있네요. 아, 맛있어. 제일 김치 받는 것 같고. 근데 맥스타는 그냥 오마스 마리나리스. Mitä nää ollaan lähettää? Mm. Mitä? Tää on salaatti. Ei se ole sitä samaa lehteä mihinkään. Tää tykitys alkaa. Niin alka nyt alka. Tää tykitys alkaa. Niin alka nyt alka. Jukke, ase jukke. Jukke. 공격은 계속 들어옵니다. 공격이 계속 들어와요. 약간 몬스터들 나오는 것 같아. 레벨 높은 몬스터들. 오카마이가. 또 하나 갈게요, 다음에. 새로운 음식 앞에 빌프가 흔들릴 텐데. 올라 뱀은 뱀은 뭐? 나 봐, 또 왔다. 또 와서 귄실하건 다시 귀띠야. 다 보고 왔다 왔구나. 한번 봐, 한번 봐. 이제 좀
Etenkin tämän kanssa. Super hyvä. Erittäin hyvä kombo. Wow. Poki hyvä. Sitten절제하려고 하네. 눈동자가 계속 들어가요. 쓰던 새에서 메디어가 빨래. 아, 아니 쌈장 먹어봤으니까 참기름 한번 먹어보고. 야, 나. 원더풀. 나왔다, 나왔어. 아유. 아, 너무 행복한 표정 지었어. 아, 자물쇠 풀었네. 자, 우리 좋아하면서 다시 들려주거든요, 수요하나. 아, 정말 이네. 나 그냥 먹을래. 예, 예, 그리고 나의 하소금 쇼를 다시 들었대. 역시 다 비슷해. 오, 간장게장. 본능적으로 안 와봐. 오, 소리 알차다. 늦다. 완전 안 도와달라. 그러면 이거 어떡하면. 에이, 뭐 하나 할게. 야야. 이거 밖에 가야 됐다. 야야. 아이고. 왜 이랬다, 이. 아, 뭐였다. 진짜 아무것도 안 들릴걸요? 닦어. 그러냐 닦어. 아이고. 내 처음부터 먹지. 저거 맛있겠다. 저거 맛있겠다. 소고기랑 버섯이랑. 그치. 아, 잡지. 일단. 빌레는 많이 갖고 저걸 세게 하면은 열 대. 그래, 탄산대 터져. 이거 어디서 맞지? 슬슬슬슬. 그래, 다시 다 불러. 뭐라 그래 그래. 만드는 데서 또 해내는 겁니다. 말이야 나는 여고. 아무도 해야 잘해 여러분. 민간 가서 다 같이 주야. 아예 또 먹고. 아무튼 진짜 다시 먹고 싶어. 에크바다 김치야. 먹을 줄 알아. 날씨 정말 1년 동안 얼마나 그리웠을까요? 김치의 막걸리. 오리지널. 오래 였다 였다 야 못해. 후후. 와, 정말 뚫렸. 뭘 또 때문에 쓰여만. 온 그걸 만들 라이다스타 라이다. 다우시야 카이테서 야 선유 리크. 스타는 뭘 스톤 테스트 해 주면 제일 좋을 텐데. 아 온 온. 자 육개 온 그래. 진짜 봤어요 마이스터만. 오늘 또 되게 좋고. 그 딥발에 넣어서. Ehkä mä sanoisin, että tää kuitenkin oli kukka. Joo, päätähti tässä näin. Ne hypit vaan jossakin kukka kenolla. Samin leppari oli makkoli vai? Makkoli. Se on niin monta ateriaa, mutta se onnistui yllättämään. Niin kuin todella. Se kyllä yllätti. Todella. Ja uusia makkuja tuli paljon. Niin tuli. Niin tuli just mitä mä toivoinkin, että jos tuli. Niin tuli tosiaan. Kiva kokemus. Mä tykkäsin tästä. Tässä oli jokainen niinku biologisen maailman olento edustettuna tässä pöydässä. Ihan älyttömän hyvä ateria. 5/5. Sitten varmaan maksetaan ja lähdetään. Mä otan tän viimeisen suupalan tosta. Tuonne lehden. Aishkodan. Iva anejime pilpuga anijo. Sä voit tehdä tonkin noin hitaasti. Hyvin suora juttu. En tiedä, missä kirja on. Mikä on lasku? Voin mä kutsua paikalle tuon. Ei kun tsympilön haku. Se on kiire, mä painan tuon. Älä vielä tee sitä. Sitä. Kiesan soka joda juseo. En mä tätä sen. Mä painoin jo nopein. Painoitko? Painoin. Se on tulossa. Get ready. Kiesan...
Näytäks mä, jos mä luen sen täältä, niin näytäks, että tätä ei olisi olemassa. Kisenso, kajoda, juseo. Mitä mä sanoin äsken? Noni. Kisenso, kajoda, juseo. Me teetetään pihalle täältä näin. Ei, älä. Ai, puhuinko teille? Kisenso, kajoda, juseo. Ne? Ne? 최악의 상황이죠. 네? 아니 위축된단 말이에요. 한 번에 알아들으셔야 되는데. 그래도 마워요. 다시. 라오스. 아, 기선서 가요 나유세요. 아이고. 기선서 가요 나주세요. 기선서. 네, 알겠습니다. 네. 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 맛있었어요. 맛있어요? 다시 아이 의뢰했을까? 어려서 얘들 들리는 거 봐. 아니 그거는 소화했지. 어유. 나 거의 다 드셨네요. 어르신 더 깨우 봐요 하고. 계산서 갖다 드릴게요. 아니 식당 주인이 손님을 야단치는 경우는 없거든요 사실. 네. 비누 오늘 사나? 제가 아마 보호했다 막상 오늘 가서 봐야. 네. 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 그리고 아까 semmoisen vähän toruvan. Mulla on tuossa osa semmoista, tätä mä en olisi niinku, joo. Ja se otti sen loppuun. Kuule. Kisanso. Joo. Tää tisossoi? Toi tisee jo? Niin, olisiko tää mukaan vai en minä nyt. Mitä? I'm sorry, I don't. Yeah, it's done. Ne. Yeah. Ai, mut tää mokossa, tää mokon kai. Mä ihan saan aina. 사인부터. 야야야. 맞아, 필프 육신 씨네. 많아요, 사인 아마. 아, 점심 맛있게 먹었네. 야, 이 시청자분들의 센스가 역시 한 식당을 아주 제대로. 네. 무엇보다 우리 시청자분들이 빌프 빌레 3위를 너무 잘 아니까. 아, 맞아요. 그 맞춤형으로 딱 첫 번째 끼니를 딱 원맨. 너무 알맞게 추천해 주신 거죠. 좋다. 아, 기대됩니다 이번 여행. 모두의 즐거움, MBC 에브리원.